Mitä tyyppiä tytöt haluaa sanoa maailmalle? Ne haluaa sanoa, että niin kun, jotenkin havahtukaa siihen niin kun, niihin rajoitteisiin, mitä niin kun meidän kaikkien sisällä on. Mut myös sen, että se on ihan ok, että niitä on. Tai että niin kun, että se ei tee niin kun kenestäkään silleen, niin kun yksilitteisesti jotenkin huonoa tai pahaa ihmistä. Että niinku tunnistaa itsestä vaikka jotain sovinistisia niinku ajatusmalleja tai jotain muuta. Vaan niinku, että jotenkin... Et ehkä se koittaa niinku luoda just jotain sen, sellaista, niinku, sellaista helpotusta siihen, että niinku kaikki olisi jotenkin yksilön vastuulla ja yksilön ongelma. Ja niinku, niinku joku minun... Se, että jos me enään tytön... pukeutuneena mun mielestä epäsopivasti, niin että se, että jos me ajattelee päässä, niin että vitun lutka. Ihan hirveetä. Onko toi peilikuvalle usein? Ei, vai onko se yleensä ei, muut? Me pukeudu konservatiivisesti. Joo, niin just aivan. Pitää olla niin kuin kaula-aukko, pitää olla tietyn korkeudella ja muuta. Mutta siis, että kyllä, niin kuin, kyllä minuakin on kasvanut hirveästi tällaisia niin kuin omia sovinistisia ajatusmalleja. Mikä sen hahmo nimi oli? Sovinisti Raija? Sovinisti Raili. Joo. Se on siis sovinisti Raija on yksi tyypeissä Raili. Niin on yksi tyypeissä tytöissä esiintyvä hahmo, joka niin tota kutsuu muut tyttöjä lutkiksi. Joo, se on sellainen niin kuin ääni päässä, joka niin kuin, että vaikka kuinka koet olla niin kuin feministi soturi, niin sitten siellä tulee se joku sellainen niin kuin ääni, joka sitten arvottaa ja puhuu rumasti itsestään ja puhuu rumasti muista. Mutta kyllä Raili minunkin hirveästi haukkuu itse. Ei mun pukeutumista, mutta niin kuin varsinkin mun käyttäytymistä, niin siitä ei tykkää lainkaan. Mut niin, että niinku, et tympiä, niinku koittaa niinku tuoda tämä kaikkea silleen näkyväksi, sitä sellaista, että tämä on jotenkin inhimillistä, eikä nämä ole niinku kenenkään, niinku, tai että totta kai niinku ne varmasti niinku eniten tuntuu sille niinku yksilötasolla, että ne häiritsee tämän minun elämään ja niinku tässä minun elinpiirissäni, mutta et ne on paljon isompia juttuja. Ja et niinku, joku kirjoitti tosi ihanasti siihen sovinisti Raili-kohtaan, että se on miettinyt, että onko hän niin kuin jotenkin ainut jotenkin skitsofreeninen feministi, joka vihaa naisia. Niin sitten se, että nämä ei ole niin kuin mitään sellaisia niin kuin yksilöllisiä niin kuin ongelmia, että me ei olla epäonnistuneet ihmisiä, vaan niin kuin, ne on niitä juttuja, mitä tämä yhteiskunta niin kuin haluaa laittaa meidät uskomaan. Mutta ehkä se sovinisti Raili onnistuu myös jollakin tavalla... Niin kuin... kuvittamaan ja sanallistamaan sitä inhimillisyyttä, mikä näihin liittyy, niin tosi hyvin. Koska silloin, kun sä puhut sitä feminististä narratiivia, niin sun pitää olla tosi yksiselitteinen, sun pitää olla tosi ymmärrettävä, mustavalkoinen, selkeä ja muuta. Ja sitten jokainen yksilö, jokainen feministi itse tietää, että se ei toteuta sitä täysin. Ja se, että niinku... niin, ehkä se on näissä kasvunpaikoissa, ja sen niinku itse huomannut just varsin niinku silleen, antirasistinen keskustelu on ehkä vielä parempi esimerkki, koska siihen on niin kuin vielä enemmän syyllisyyttä ja vielä vähemmän osallisuutta siihen niin kuin kärsimykseen, tai niin kuin siis sillä tavalla, niin sitten jotenkin se, että joo, että, niin kuin, että se jää kokonaan niin kuin se happimaskin laittaminen vähän niin kuin omille, niin kuin omalle vastuulle, että sun pitää löytää, niin kuin, että, ja sitten mä oon itse miettinyt paljon sitä, että ei antirasistisen tai feministisen tai antisovinistisen keskustelun pointti ole sanoa, että sinä olet kusipää, jos sulla on näitä ajatuksia, vaan se pointti on niin kuin tietyllä tavalla, että se löytyy sieltä, että miten sä suhtaudut siihen, jos sä löydät niitä ajatuksia. Niin. Että suhtaudut sä välinpitämättä, vähän niin kuin se perussuomalaisen esimerkki. Niin. Että suhtaudut sä välinpitämättömästi siihen, että no tälleen tämä on, vai näet sä sen haitallisuuden, että tälle voitaisiin tehdä jotain. Jep. Just sellaisen niinku asioiden niinku huomaamista. Ne tosi pitkälti tällä hetkellä tarkoittaa. Ja sitä niinku, että jos itse huomaa joku asia, niin sit sen selittämistä. Niin. Ja koittaa niinku saada muitakin näkemään. Onko tympeillä tytöillä mitään sanottavaa Jonille, vai onko niinku Joni yksin niiden asioiden kanssa? Niinku, sanooko tympeet tytöt, että tässä näitä ongelmia on, mieti niitä, löydä itsestäsi parannuskohteita, vai onko... tympeillä tytöllä niin kuin jotain silleen tanssiin kutsua tai jotain sanottavaa sille niin kuin Jonille, joka ei oikein ymmärrä, mistä puhutaan. Siis kyllä me hirveästi toivoisin, että Joni alkaisi vaikka seuraa tympeillä tyttöjä. Ja niin kuin, no siis myös se, että se jotenkin niin kuin jäisi miettimään niitä asioita silleen niin kuin itsekseen, mutta ehkä se, että kun enhän me voi niin kuin antaa Jonille tai kellekään muullekaan mitään niin kuin suoraa niin kuin palettia, että tällaiset asiat nyt... Niin kuin,
sinun pitää korjata itsesi, tai että niin kuin tämä niin kuin jotenkin helpottaa sinun oloasi. Että enhän me voi niin kuin oikeastaan antaa mitään muuta kuin jonkun, tuoda jonkun asian esille ja niin kuin katsoa, mitä sitten tapahtuu, että miten ihmeessä se käyttää ja mitä ajatuksia siitä herää. Niin ja sitten kun taas muistetaan se, että kun kaikki tympeät tytöt ei ole lesboi, niin sitten Jonillekin on niin kuin, että please, oisit nyt edes kiva tyyppi jossain vaiheessa. Niin, jep, jep. Että niin kuin edes niin kuin jotenkin sitä kautta, että just, että niin kuin aika monen meistä elämään kuuluu naisiin niin kuin jollain niin tavalla. Niin, niin kuin jotenkin edes niiden takia.